Tiedättekö, mikä päivä tänään on? Ei, mene pois. Ja sinä myös. Tänään on päivistä parhain. Äitien päivä. Voi ei. Tässä on suunnitelma, miten yllätämme äidin. Ensiksi rakennamme hänelle hienon uima-altaan ja sitten teemme kakun. Upean kakun. Ja kun äiti tulee maailman ympärysmatkaltaan, niin yllätämme hänet tällä. Tämä on uusi leipäveitsi, joka on koristeltu aidoilla smaragdeilla ja rubiineilla. Äiti varmasti tykkää. Äiti ansaitsee vain parasta. Jei, omiin miehet. Ensiksi rakennamme sen hienon uima-altaan ja paljon taloja. Kaikki kaivamaan. Teki siellä lapiot käteen. Nyt hiljaa siellä rivissä. Laulakaamme kaikki yhdessä lapiot heilumaan. Näin. Hei. Muistakaa, kakku. Näin teemme. Jei. Puff. Äidille kakkuja, äidille kakkuja, äidille kakkuja, äidille kakkuja, äidille kakkuja. Äidille kakkuja. Äidille kakkuja, äidille kakkuja. Yes. Äidille kakkuja, äidille Valkovuokkoja mäen laelta. äidille kakkuja, äidille kakkuja. Ja kun palatsi on valmis, voi äiti astella hovissa kultaisessa puvussa kauniisti kimallellen. Ja hänet lyödään ritariksi, äitien äidiksi, ja kaikki laulaa äidille kakkuja. Äidille kakkuja, äidille Äidille kakkuja. kakkuja, äidille kakkuja, äidille Ja piski pihalle räyhäämään. Nämä kaikki ovat lahjoja äidille. Hauskaa äitien päivää, äiti.